Sen kerran vasta 2 vuotta sitten Ruotsissa. Hittebookista kehitettiin aikoinaan Jive jättämällä pois akrobaattiosat. Ja nyt taas Jivesta on kehitetty uusi Hittebook, jota kansainvälisesti sanotaan rock'n'rolliksi. Jivea nopeutettiin ja siihen otettiin mukaan heitot. Tältä se näyttää viimevuotisten Pohjoismaiden mestareiden esitlattialla Tanskan Sven Kristiansen ja Liis Köjemark. Toinen pari on Ruotsin Jörgen Olofsson ja Antti Holmberg. He ovat Ruotsin mestareita. Sellaista on rock'n'roll tänä päivänä.